Niin hyvät naiset ja herrat, STP-varapuheenjohtaja Eero Vainio saapuu Järvenpäähän Uudenmaan Monacoon. Eerolla vihreät arvot on tärkeät, hän tulee junalla. Katsotaan missä hän on, lauletaan Eerolla. Missäkään on? Tänään on Järvenpää päivä, todella kaunis auringonpaiste, lämpöä noin 21. Toukokuun, onkohan 12. päivä? Missä se on? Kuvasitaan YouTubea. No niin. Mikä meininki? Erittäin hyvä meininki. Juna toi oikein nätisti tähän ja aurinko pimmeltää ja... Tää on kuule lämmin. Meistä tuolla on paljon porukkaa. No niin. Ei kun... Järvenpää autoa.